Ihmiset on pappakin haisemaan. Onko se puhdas vai vähän käytetty? On aika monta vuotta käytetty, että nimihän on ollut kuopattuna jo aika monta vuotta. Seuraava kappale päähenkilö tuoksuu myös samalta. Se on joulun äiti. Pieni hetki, mun pitää ihan vähän kattoo. Tuolta joo, kyllä kyllä. Haittaako jos otetaan vielä yksi kappale mana manaa? Mikä helvetin joulun äiti? Kuulakaa se vain oli. Nyt Tampere pakkahuone, kaikki mukana. Mana Mana ja Maria Magdalena.